Morjesta päivää kaikille sinne pitkästä aikaa. Niin nää juhannuksen jälkeisenä viikkona niin matka käy kuule nyt pikku roadtripille tänne Tornionjoelle ja vene on peräänsä näkyykö sieltä? Vene on peräänsä ja tarkoitus nyt pari päivää souvella tuossa vähän siellä sun täällä tätä Tornionjokia ja katsotaanpa sitten, että tuleeko tästä videota, että jos ei lohta tuu, niin ei sitä tyhjän pyytämistä paljon viittiä näyttää. Ja varmaan ensi viikolla tulee sitten venekuulumisvideota, niin ensi tai sitä seuraavalla viikolla niin tulee jonkunlainen video kooste niin mitä on veneille tapahtunut, niin ei muuta kuin hyvää kesän jatkua ja ollaan tässä kuulossa.